lehdistötilaisuus, Saipa JYP 6-1. Marko Virtanen, säätiedottelijat sanoivat, että viima tulee jostain Siperiasta, mutta se tuli ainakin tänään tänne Lappeenrannan jäähalliin, niin se tuli kyllä ensimmäiseen erään, niin se tuli kyllä Jyväskylästä. Erinomainen alku teiltä, mutta sitten se vähän lähti niin kuin laukalle. No joo, siinä kävi juuri näin, että hyvä lähtö peliin sillä, että ja sitten saatiin siihen vielä oma momentumikin sitten vielä jäähyjen muodossa. Pystyttiin tappamaan omat ja sitten vitonen kaverille ja 5-3 siihen, mutta että sen jälkeen jäi sellainen huono moodi päälle. En tiedä, oliko hyvä olon tunne vai mikä. Ajatellaan, että tästähän tämä vaan niin kuin menee kivasti ja ruvettiin oikoa asioita, perusasioita, peruslaatu jäi niin kuin meiltä piippuun. Toki se on sanottava, että kyllä Saipakin nosti toiseen erään niin kuin hyvin peliä, ei siinä mitään. Mutta jos meidän osalta, niin siihen mä olin erittäin niin kuin pettynyt, että ei oijottiin asioita, luultiin, että nämä menee, tehtiin vaan niin kuin kivoja asioita sen jälkeen ja sitten huolimattomuutta ja kamppailuvajetta yksi vastaan yksi tilanteessa ja tulos on tuon näköistä. Tauko on ohi, se pitäisi jokaisen ymmärtää ja taas nämä positiiviset asiat tästä mukaan, että ei auta mikään muu kuin että huomenna on uusi päivä ja sitä kohti asenne ja tekeminen pitää olla ihan erinäköistä. Kiitos. Kiitos. Tero Lehterä, sama vähän kuin kääntäen, että siitä tuli se vitonen, jota tietysti yleisö kovasti purnas vastaan, ja mutta aikaan saiko se sitten, kun se tapetti se vitonen ja 5-3 itse asiassa siihen, niin tuliko sieltä semmoinen niin kuin kiukku, boosti, tämä homma hoidetaan joka tapauksessa. Tietysti näkemyksiä on monia, mutta minun silmiin se peli kääntyi siinä paikassa. No en mä tiedä, silleen kääntyykö se siinä, mutta se oli hyvin tapettu ja tietysti saatiin siihen no on aina vähän hankalia, kun pelaat ylivoimaa ja sitten pelaat alivoimaa ja näin poispäin, niin se pelutuskin vähän kärsii siinä. Mutta lähdettiin tarkoituksella, lähdettiin vähän eri tavalla peliin ja sitten niin kuin Peltsu tuossa mainitsi, niin vähän kiristettiin ruuviin toiseen erään, päästiin sitä kautta paikoille. Ja pidettiin sit sitä yllä oikeastaan ihan hyvin tuo, kunnes 6 minuuttia jäljellä, niin sit siinä ruvettiin vähän pelaamaan vanhan ajan trappiä, peruttaa City Marketin parkkipaikalle asti. Mutta ihan tarkoituksellisesti tällä kertaa. Meilläkin on 3 peliä tällä viikolla ja hyvin toimikko oikeastaan koko paketti 60 minuuttia ja tietysti kun saatiin kaikilta 4 ketjulta ja kaikilta pakeilta saatiin oikein hyvä panos, niin se oli tietysti lisäämään sitä, että tuli voimaa löytyä. Hienoa, että Roy onnistui, mutta mä haluaisin kuitenkin, jos tässä vielä saa, kai tässä saa. Kukapas siltä kielisi? niin kuitenkin nostaa. Mun mielestä Jere Snekki pelasi tänään todella mainion peli. Että oikein hieno. Veikko, mulla on muuta. Yksi, mikä tuossa niin pisti silmään, JYP aloitti sillä tavalla, että Saipa ei päässyt omasta päästä mihinkään, mutta kun se kääntyi, niin omasta päästä JYP ei päässyt sitten enää kiinni. Oliko se sitten meidän Saipan hyvää liikettä omassa päässä vai oliko se niin kuin Markon sanoma, että vähän mentiin siitä yli, mistä aita oli matalin? Varmasti molempia. Kyllä se, niin kuin, se oli kuitenkin meiltä ehkä suhteessa sen verran vahva herra verrattuna JYPiin, niin se täytyy vaatia kyllä silloin molempia, että tiedetään. Jokainen meistä tietää, että kyseessä on hallitseva Euroopan mestari, niin mihin se parhaimmillaan pystyy. Mutta Piru, ei me jäädä kaveri venaamaan, jos meillä on ohituskaistaa vapaa, vaan vapaana. Silloin mennään. Kysymyksiä ja kommentteja täältä. Jos ei mitään, niin kiitoksia, hyvää illan jatkoa ja hyvää kotimatkaa. Hyvä siellä.